No niin, hyvää iltapäivää. Ollaan täällä Raumalla. M&R Lifestyle vaateliikkeessä ja nyt paikan työntekijä kertoo meille vähän omia kokemuksiaan täältä. Ole hyvä. Kiitos. Kyllä nämä on oikeastaan semmoisia asioita, mitä on aina itse pyrkinyt välttelemään, mutta täällä se on ollut täydellinen todellisuus oikeastaan semmoisiin asioihin, mitä on, ei voi edes kuvitella eikä voi edes tajuta välttämättä. Muutamia asioita, mitä itse olen kokenut, on ihan fyysisiä kosketuksia niskassa. Toisinaan yksin täällä olen ollut nyt liikkeellä töissä ja nämä kokemukset on tullut kahvihuoneessa, kahvia juodessa. Ja niskaan on koskettu ja heitelty hiuksia, että se on ollut se tuntemus. Hän on kolisettunut itse asiassa myöskin noita lautasia tuolla kahvihuoneessa, eli lasit heläjää. Okei, että se ihan kuuluu niin kuin ihan semmoinen lasien helinä ja kyllä. Aha, okei. Juu. Joo. Ja sitten se energia siirtyy myöskin minun mukana, että jos mä haluan vaan pois sieltä kahvihuoneestakin, mitä mä oon niin sinne mennyt, niin tulla tänne sitten putikin puolelle, sitten niin valot räpsyy. Okei, sen tavallaan on se seurannut sua sitten sieltä. Niin kuin, tuntemus tulee, että hän tulee niin kuin perässä. Kyllä. Okei. Ja toi rappukäytävä, se on ollut aina yhtä ahdistavaa. Mä oon kerran siellä käynyt, mä oon myöskin päättänyt, että mun ei tarvitse siellä käydä. Että mä oon tehnyt välini hänen kanssaan selväksi, että joo. Minä käyn vain sitten, jos on pakko hakea sieltä jotain. Aivan. Sesonkin tavara tai jotain muuta. Okei. Mut kuten niin, kuten täällä varmaan sitä aistetaan myöskin, niin tuo rappukäytävä tuonne yhdessä, niin se on ollut kaikista ahdistavin. Aivan. Paikka. Kyllä. Okei. Joo. Me voitaisiin vähän kiertää täällä liikettä ympäri ja sä voit samalla kertoa, jos vielä tulee jotain fiilareita kautta muistikuvia. No mennäänkö vaikka? Toki. Joo. Mennään siitä. Vaikka sinne kahvihuoneeseen. Joo, mennään itse kahvihuoneeseen. Mennään siitä. Sen verran oikeastaan tästä välitilasta. Tämä on, niin, liiketilahan on puhkottu auki. Aha. Tämä on ollut siis tässä yli 5 vuotta. Joo. Tämä ensimmäinen huoneisto ja sitten on niin puhkottu niin, että niin, me ollaan saatu myöskin tämä toinen liikehuoneisto auki tähän. Aha. Niin tässä on myöskin semmoista tietyn tyyppistä laahaavaa askelta on kuullut. Okay. Meidän aikaisempi työntekijä. Mä en ole itse kuullut tätä. Niin. Mutta okay. Hän on kuullut, että hän on kuullut tässä laahaavaa askelta. Joo. Tässä. Joo. Wow. Ja kahvihuonehan on tietysti myöskin semmoinen. Se on. Tämä on, että toi alue, mikä nyt on peitettynä, niin siellä on lasitavaraa ja astiastoa, niin se on sitten tämän tästä aina helisee. Niin. Toi seinähän on vasten ullakkoa. Aha. Okei, okay, joo. Eikä käytännössä, että se on niinku se, niin, se välitila, mikä on tuolla takana, niin se on sitten suoraan ullakkoon. Joo, että siellä ei ole mitään, niinku, mikä niin helisi niinku takaisin. Aivan. Mm. Aika jännä. Joo. Okei. Okay. Joo. On kyllä hienon näköinen paikka, että jos liikutte Rauman suunnalla, niin tulkaa ihmisen poikkeen. Suosittelen, todella viihtyisen näköinen liiketila. Tämmöinen kodikas. Elämysten putiikiksi sanotaan. Niin, elämysten putiikiksi sanotaan. Aivan, joo. En yhtään, maku. Niin, elämyksiä vähän kaikenlaisia. Niin. Mutta ei kai siinä, hei. Kiitos sulle ja kiitos. Me varmaan jatketaan tästä sitten eteenpäin. Kiitos. Jees, kiitos. Tuossa näkyy nyt. Meneekö siellä aika eteenpäin? Sun pitäisi nyt katsoa se asia siitä. Kyllä se nyt liikkuu. Sitten mennään pois. Joo, kyllä se nyt lähti pyöriin. Joo. Oho, tähän ei kannata ottaa tukea tästä. Ei. No niin. Odota.
No niin, ollaan täällä Rauman vanhassa kaupungissa nyt tosiaan ja aloitellaan ensimmäistä settiä. Onko joku meidän lähellä? Joo. Pystykö tulemaan esiin? Onko jollain paha olla? Miksi liikut täällä? Ootko sä kuollut täällä? Onks kiva, kun me tultiin tänne? No niin, tässä on Mika yksin täällä sovituskopissa. Onko täällä se mieshenkilö? Mikä sen miehen nimi on? Kuka tuolla vintillä oikein asuu? Sano ihan rohkeasti ääneen, mikä sun nimi on? Seppo. Seppo, okei. Te olette jo kuolleita, ymmärrättekö? Kyllä, sä valitettavasti oot kuollut jo. Haluatko se Seppo sanoa jotain? Onko jotain tuommoista kerrottavaa? Onko kerrottavaa, Seppo? Kerro pois, mitä sun on asia? Mitä sun on asia? Kerro mulla. Pelottaako sua? Montako elävää henkilöä on tässä kopissa nyt? Osaatko sanoa? Mika. Olen Mika, joo. Noin. Oikein hyvää iltaa kaikille hei ja katsotaan saadaanko jotain aikaa. Mä en tiedä mikä noiden EMF-mittareiden nyt tuli välittömästi. En tiedä, jotain tapahtuuko. Pistä Markus Ghostboxi päälle, niin katsotaan. Tehdään pieni istunto. Mistä vähän? Mistä ihan pikkasen ääntä vielä? Nyt on hyvä. Onko täällä vielä Seppo-niminen henkilö? Tää kyseinen henkilö toisti mun nimeni tossa sovituskopissa, missä mä olin äsken yksin tekemässä istuntoa. Oletko raumalainen? Oletko kotoisin täältä päin? Niin siis mikä siellä on? Miksi nyt kuulet, kun joku raapii tuota, täällä kuuluu raapimiseen? Odota. Missä? Täällä. Siis... Se kuuluu kyllä tuota ulkoa. No avaa sitä ovea hetkeksi. Oikein kunnolla. Ootaksä tää? Nyt se kuuluu kyllä täältä se ääni. Mitäs nyt on? Ei muuta kuin rekki pyörii. Se on. On, se on. Miten se haittaa? Se on. Ei muuta kuin. Joo. Tasapaino. Okei. No niin, laita. Onko teillä jotain kerrottavaa? Haluatteko kertoa jotain? Onko tämä yläkerta teidän suosikkipaikka? Oi hitsi. Ei hemmetti, tuntuu että joku. Joku ihan tossa lähellä. Siis selvä läsnäolon tunne.
tässä rappusissa on todella, todella käsin kosketeltava. Jotain on tässä rappusissa tai sitten tuolla ylhäällä. Tuli ihan siis miten huono olo. Ei. Siis että huhhuh sanoo vaan, että oikeasti toi niinku toi rappukäytävä tai ne raput ja se vintin alue on kyllä siis siellä jotain on, että siis siellä tuli niin paha. Siis mikä sunhan piti olla siellä 15 minuuttia. No mä olin siellä noin 10 minuuttia, tuntui, että nyt riitti ainakin hetkeksi, että siis niin vahva läsnäolon tunne, että joku on kyllä niinku siinä todella vieressä. Okay. Siis semmonen, että niinku oikein konkreettisesti, ja kyllä siellä siis vastauksiakin tuli. No se nähdään sitten videolla. Huhhuh. Mittari vilkkuu jo. No, jotkut äskenkin koko ajan. Hyvää iltaa, tässä on Mika. Onks täällä joku mun kanssa? Tuliko joku tähän nyt? Anna mulle joku merkki. Oliks toi se merkki? Okei. Miksi täällä on niin kylmä? Mun nimi on Mika. Hyvää iltaa. Näetkö sä mut? Okei. Okay. Onks tässä mun lähellä nyt joku? Voitko tehdä joku äänen? Jumalisti tuli kyllä. Huhhuh. Joku on tässä lähellä. Joku on ihan lähellä. Mä tunnen sen. Jäätävä kylmä. Kuka tässä lähellä nyt on? Kuka sä oot? Kuka sä oot? Siis nyt ei ole kauhean kiva olla tässä. Ollaanko me nyt Raumalla? Kuka täällä nyt on? Nyt mun täytyy sanoa, että pitkästä aikaa mua täytyy myöntää, mua vähän pelottaa. Kuka sä oot? Vitsi, mä en pysty olemaan sen kanssa. Mikä toi oli? Ei jumala. Anteeksi kun kiroilun, nyt. Nyt rupee mulle riittämään. Olen pois täältä. Toi oli mun jalan ääni. Nää portaat on ihan hemmetet. Myrkät. Oh! Jeesus. Nyt riitti mulle. Mistä on valot? Jumaliste, mikä setti. Oletko nyt täällä alakerrassa? Olet. Sanoitko, että olet? Täällä on aika tiivis tunnelma täällä sovituskopissa nyt. No on. Oho. Kuka nyt on lähellä? Kuka olet? Sanoiko joku ovi? Mitä ovesta? Anna joku merkki itsestäsi. Oho. Oletko nyt hyvin lähellä?
kylmät väreet menee. Niin siis äsken kun sä vedit settiä tuolla sovituskopissa. Niin. Niin mä olin tasan tarkkaan. Missä sä olit? Mä näytän. Tässä kohtaa. Okei, okay, joo. Mä olin kyykyssä, katsoin mun puhelinta. Niin. Sitten mä kuulin täältä näin. Kuului kova semmonen jonkunasteinen kolaus. Ja silloin noi verhot, nyt ne heiluu vähän, mutta silloin ne heiluu oikein kunnolla. Ja samalla tää paita, mikä näkyy tässä, heiluu siis oikein todella tuntuvasti. Okei. Ja mitä sä tarkoitat sillä oven avausäänellä? Ei siis, no kun mä olin tuolla sovituskopissa vaan, niin... No siis kuuluu vaan, niin kun toi ulko-ovihan on aika tuossa lähellä, niin että se olisi niin kun avattu kautta laitettu kiinni tai jotain. Semmoinen niin kun oven avausääni. Ja, no. Sitten noi, ja sitten justiin noi sovituskopin verhot ilmavirasta niin kun heiluu. No mä en ole ainakaan ulko-ovea avannut. Ulko-ovi on kiinni edelleenkin. Mä ajattelin, että sä menit ulos. No en nää mennyt. Kun nää heilu sitten vähän tällä näin, he huojo vähän kovempaa. Vähän niin kuin ilmavirta olisi tullut. Ah. Hetken aikaa. No ovi on toki, kiinni, kun sä näet, ja mä en niin, ole ulkona käynyt todella. Toki, siis toki se mittarikin reagoi joo, ja tällä ei. Ja sitten niin kuin vastauksia mahdollisia, että en tiedä liittyy siihen, mutta mä luulin niin. No, katsotaan. Kun täällä on tosiaan niin ulko-ovi, niin... Oi. Niin no se ulko-ovi on edelleenkin kiinni. Niin. Koska no. En mä oo ulkona käynyt. Pistä kiinni. Niin. Kun se on kiinni. No sehän on tällään niin, mitä se on ollut. Mut sä kuulu niinku tämmönen... Juu, ei. Tämmönen, siis ihan tämmönen ääni. Sitten mä kuulin tämmösen äänen, kuuluu no, se oli, sä kuulit väärin taas sit se, minä tiedän. Ihan niinku, että vedettiin niinku näin. No, katsotaan. Mä luulin, että sä menit ulos. En mennä. Okei, no. Taas. Moi. Pakko tähän alkuun sanoa sen verran, että ollaan semmoisessa tilassa, tää on tonne taukotila, kahvihuone, ja täällä on tosiaan tässä mun vieressä olevia astioita on saatu niin kuin ihan konkreettisesti tärisemään jokin, en tiedä mitä. Kilinää on kuulunut jo. Joo, mutta kokeillaan pieni istunto. Availeeko täällä joku ovea? Näkeekö joku meidät? Onko tuossa oven läheisyydessä nyt joku? No niin, hyvää iltaa. Iltaa. Onko joku lähellä? Kuka tuolla ullakolla asuu? Kuka siellä on? Oletteko te jumissa täällä? Onko teidän hyvä olla? Kuka täältä viimeksi, kun olin, ajoi minut pois täältä? Kuka sinä olet? Ootko sä vihanen jollain tapaa? En ole. Okei. Okay. Ei ole vihainen. Okei. Okay. Onko tätä useampi täällä? Useampi. Kuka täällä viimeksi, kun mä olin yksin täällä, kuka täällä kolautusäänen teki kova mun lähellä? Kuka se on? Halusitko sä pelotella mua? Sä onnistuit siinä, ootko sä tyytyväinen? Aivan. Tarvitsee olla jo. Kuinka lähellä olet nyt? Pystytkö... Tää on ihan helvetin ahdistava paikka. On. Me tullaan jonkun ajan päästä jättämään tänne kamera yksin, niin sä voit sitten, jos et sä nyt uskallakaan jostain kumman syystä, niin sitten tulla esiin. Sopiiko? Voit myös tulla kohta joo esiin, jos haluat. Toivottavasti haluat.
No niin, hyvää iltaa kaikille. Ollaan täällä Raumalla M&R Lifestyle liikkeessä ja jätetään kamera nyt yksin kuvaamaan näitä portaita joksikin aikaa. Ja pyytäisin, että laitatte videon kommenttiosioon kommenttien muodossa, saatteko jotain näköhavaintoja tai mahdollisesti äänihavaintoja. Ja mun on pakko kertoa näistä portaista sen verran, että mä olin täällä alkuillassa, täällä on siis Mika, joka tällä hetkellä puhuu, olin yksin näissä portaissa. Ja joku aika siitä, kun mä aloitin istunnon, kuului mun läheltä semmoinen niin kova pamaus, että se ei ole enää niin kuin mikään talon eikä portaiden elämisääni. Ja mä olin vähän sitä ennen pyyntänyt jonkunlaista äänimerkkiä. Niin täytyy sanoa, mä myönnän sen ihan nyt tässä livenä suoraan, että 8 vuoden aikana, mitä näitä juttuja on tehty, tasan toisen kerran mua pelotti oikein kunnolla. Ja mä jouduin poistuun, mä jouduin lopettaan sen istunnon kesken. Eli nöyrä tunnustus siitä. Se on vain esimerkki siitä, miten nämä asiat ja nämä ilmiöt ja henkimaailman nämä tutkimukset, niin nämä osaa aina yllättää. Nämä pitää ja nämä pistää niin kuin todella nöyräksi, täytyy myöntää. Mutta Markus heittää muutaman sanan ja sitten me pannaan ovi kiinni ja katsotaan, saadaanko jotain havaintoja. Mutta tosiaan, hei, pistäkää videon kommenttiruutuun, jos saatte jotain havaintoja. Ja haluan nyt jo kiittää kaikkia, jotka siellä linjoilla on ollut. Markus sanoo muutaman sanan vielä. Joo, tosiaan niin muutama kanssa semmoinen huomio, mitä täällä nyt on tullut illan aikana, siis aika paljonkin kaikenlaista, mutta no muun muassa tossa kun tein yksin Ghostbox-settiä, niin kuului niin kuin semmoinen joku tai jotain kolahduksia tai semmoinen vähän niin kuin, että ulko-ovi niin kuin suljetaan ja laitetaan takaisin kiinni ja mä luulen, että se on Mika. Mutta ei se sitten ollutkaan Mika. Ja kyllä sieltä semmoinen vaan kuuluu sitten periaatteessa ulko-ovelta päin tai mistä me niinku ulos mennään. Ja samaan aikaan kyllä Ghostboxista taisi kuulua, mä oon aika varma, kuuluu joku niinku sanoi ehkä miehen ääni, että ovi. Ja me saatiin myös meidän mediolta, Sanna Sompilta myös muutamia havaintoja. Voidaan niistä vielä sitten tässä palata niihin vielä, mutta nyt tosiaan jätetään tämä kamera tähän rappukäytävään kuvaamaan ja palataan sitten asiaan vielä vähän jonkin ajan kuluttua. No niin, eli tullaan kyselemään vähän tänne sitten. No siis joo, että mä ajattelin vähän tosiaan tuolla Ghostboxilla kysellä nyt tässä semmoisen noin vartin verran about, niin esimerkiksi meidän ton median Sannan huomioita, mitä hän on saanut tästä paikasta nyt tän illan aikana. Et niihin liittyen siis kysymyksiä, toki näihin, mitä me ollaan jo aikaisemmin saatu niin kuin kaikkien näiden tuntien aikana, illan aikana, niin vähän sitten niin kuin vielä kysellä niihin liittyen. Että jos saadaan niin kuin jotain, että katsotaan. Tehdään sillä tavalla, että me siihen, niin. Me vähän ylöspäin vielä, me samaan kohtaan, me siihen kohtaan, mistä mut tavallaan ajettiin pois. No, se oli tässä. Niin oli. Tässä suunnilleen, joo. Ja pistä boksi päälle, mä kuuntelen tästä vähän ovelta, että miltä se kuulostaa. Miltä se kuulostaa? Pistä reilusti lujemmalle. Onko nyt?
Pistä vielä vähän. Onko nyt? Nyt on hyvä. Mennään tällä. Nyt on aika kovaa. Tätä on hyvä. Niin tosiaan, niin... No, aloitetaan nyt kuitenkin ihan peruskysymyksellä, että... Onko täällä joku paikalla nyt meidän lisäksi? Kuka olet? Oliko joku? En tiedä. En kuulu. Vähän mä mein tuolla, että näkyis toi. Joo, haluaisitko kertoa meille jotain? Mitä nyt?